Taivaallista huomenta. Oi miten mukavat 3 lämpöastetta täällä on nyt. Täällähän kävelisi nyt mieluusti kauemminkin, mutta... Tai no enpä tiedä, ehkä kävelläänkin. Niin... Oho, ei toimi. Ei toimi liikennevalot. Pääsispä johonkin tuulen suojaan vaan tästä. Tuulinen alkupäivälle. Ihmeen vähän vieläkin tota ketoflunssaa ja kofeiinittomuusflunssaa. Mä jopa tässä rupesin teoretisoimaan, että mitä jos, kun on vaihtanut jo vissiin 3 tai 4 kertaa tänä vuonna niin kuin pois kahvista takaisin kahviin ja sitä sitten vuorotellut, niin mitä jos aivoille on käynyt helpommaksi hypätä tähän kofeiinittomaan kelkkaan, koska edelleenkään ei mitään massiivista päänsärkyä. Aiempina yrityksinä on kyllä tullut kaikenlaisia kärsimyksiä, mutta nyt kun mulla on ollut 2 kuukauden kofeiinikausi tässä, niin nyt mä pystyin taas niin kuin melko helposti sopeutumaan tähän uuteen asiaintilaan, että ei juo kahvia, ei syö namia. Niin aika hyvä. Miinuspuolena perinteiset rintakivut ja kuoleman pelko, mutta mun mielestä se sopii enemmän mun luonteeseen jo nykyään, että se ei tota enää ole mikään yllätys. Tuntuu, että mulla on sitä hysteriaa aina muutenkin ja huolehdin kaikenlaisista oireista, verensokerista ja muusta. Ja sit tuntuu myös olevan tinnitus sille, että päässä vinkuu, mutta kaipa senkin kanssa oppii elämää. Laittaa vaikka jotain podcasteja tulille. En tiedä, kaikki kuviteltuja oireita tänä aamuna ja ei viime yönä, mutta vireystasoni helvetin hyvä. Ja päänsärky lähes olematon, niin enpä tiedä. Sitä tavallaan you win some and you lose some, niin se on mun mielestä hyvä päivän teesi. Juuri nyt tällä hetkellä olen kiitollinen tästä nykyisestä säätilasta, mikä on erinomainen lenkkeilyyn. Sillä tavalla, että olisin mieluusti kauemminkin, kun ei pakkanen kiristä takin alta. Plus, että ilmeisesti vähän nesteet vähentymään päin, niin ei takkikaan kiristä niin holtittomasti. Kattelin, niin olisiko se viime kerralla ollut vain 24 laihdutuskävelyvideoa ennen kuin tuli breakdowni. Se oli aika... Ois se nyt ollut edes 30 ennen kuin tuli breakdowni. Ja kyllähän mä sen ymmärrän välillä, että on psykologisesti tosi rankkaa. Että hankkeesta luopuminen voi iskeä kuin salama kirkkaalta taivaalta, mutta... Nauttikaa me nyt näistä motivoituneista päivistä sitten, että niin pitkälle kuin ne meitä kantavat. Täällä on jo hyvin arkinen aamu. Ehkä mä laitan paasaushanskat käteen. Täällä on jo hyvin arkinen aamu siinä mielessä, että vilinää on kello jotain 6 korvilla. Ottakaa. Siellä pyyhkii myös kyyneleet. Hyvin paljon actionia. Sain nukuttua lopulta. Välillä ei meinaa tietyissä asennoissa pystyä oikein nukkumaan. Mut sit kun menee siihen
letkeelle lattialle möllöttämään, niin sit yleensä onnistuu. Ehkä mun pitäisi pysyvästi siirtyä siihen lattia-asetelmaan nukkumaan. Mutta siinä päivän plussat ja miinukset kaiketi. Pitäisi joko vihdoinkin tarttua siihen jumppavideoon, ettei nämä päivät mene ihan harkoille, tai sitten siivota vessa. Mä lasken sen yhdeksi liikuntasuoritukseksi, että pesis vessan ja tekis siitä yleisesti ottaen viihtyisemmän. Asetetaanko tuollainen sankarillinen tavoite itsellemme ennen huomista aamuvideota? Sepä olisikin kauhistuttavaa. Tällainen tietynlainen tilivelvollisuus. Voisi kävellä tosta alas, niin saa sen pari kilsaa semmoista hyvää aamulenkkiä ja sitten siitä vähän ylämäkeä vielä riipii, niin sitten on aamun velvollisuudet suoritettu. Ja sit jos nukuttaa, niin menee nukkumaan vaan. Kyllä mä oon huomannut, että mulla on sit koko päivän ajan semmoista epämääräistä energiaa. Että eilenkin jaksoin sitten ruveta vielä lukemaan kirjaa nauhalle, niin ei sitä tiedä mitä päivän mittaan jakselee, vaikka nukkuisikin. Tässä kofeiinin lopettamisessa on myös se, että välillä tuntuu, että energiaa ei olisi laisinkaan ja sit toisinaan on niin paljon energiaa ja stimulaatiota, että ei meinaa uni tullakaan. Niin, ehkä mä enemmänkin antaudun sen ruletin vietäväksi tänään. We shall see. Mutta jos sen psykologisen aspektin tästä laihduttamisesta ja ainaisesta parsan pupeltamisesta saisi jotenkin kukistettua, niin tämä siirtymä olisi hyvinkin kevyt tällaiseen niin kuin arkisesta mössäilystä ja kofeiinielämästä niin tämmöiseen täysin päihteettömään reippailuun, niin se siirtymä ei ole ollut erityisen kivikkoinen ja se saa ihmisen ihmettelemään, että miksi en tehnyt tätä jo aiemmin. Kyllähän siinä on sitä ensi viikolla sitten, huomenna sitten mentaliteettia ja niin vahvana, että se tuntuu joskus herkullisemmalta kuin itse herkuttelu. Siitä saa sen välittömän palkinnon sen asian ajattelemisesta. Mut joo, Neljätsän on estossa, Nyymitsän on estossa, Ylilalta on estossa, ja Instagramia ei oo eikä Twitteriä, niin se on myös tuonut semmosen oman seesteisyytensä. Täytyis varmaan vaan Instat ja muut estää vielä selaimellakin, kun mulla on kuitenkin tabletti ja selain. Niin niissä sit on kuitenkin vielä ne sovellukset, niin pitää välttää, mutta ainakaan tälleen välittömässä niin kuin peukalon ulottuvilla älylaitteessa, älykännykässä, niin ei ole pääsyä. Ei kun helvetti. Tässä ei ole pääsyä Instaan eikä Twitteriin, eikä pöytäkoneella ei ole pääsyä noille laudoille, koska siellä mä sitten hengaan, mutta kyllä mä tästä pääsisin ketkuvien ylikselle hengaamaan, mutta toistaiseksi ei ole ollut urkeja mennä sinnekään. Niin lupaava alku kaikin puolin. Et henkisesti periaatteessa niin en ole mitään niin kuin apeita. En ole vierailut missään, missä olisi apea ilmapiiri, mutta totta kai oman pään sisällä on kaikki
perinteiset vainoharhat omasta terveydestä ja sitten tinnituksen kuuntelut, niin nämä nyt on ne päivän teesit sitten. Että aina pitää jotain olla. Aina pitää jotain kuitenkin jonkin asian parissa viihtyä, niin miksei sitten viihtyisi kuuntelijoidensa parissa ja katsojiensa parissa näin aamutuimaan. Onko tämä vasta laihis 00? Joo, on, koska se tuntuu tavallaan neloselta, koska mä aloitin jo parsasiirtymän, niin kuin en eilen, enkä toissapäivänä, vaan sitä edellisenä, niin tavallaan tämä tuntuu jo pidemmältä rupeamalta kuin vain 3 päivää, koska siinä ruvettiin jo totuttelemaan uuteen ruokavalioon, mutta silloin vielä meni kahvia ja suklaatia. Eli varsinainen ensimmäinen suklaaton päivä oli silloin laihis 001. Mut hei, hyvin kulkee jaloillakin. Hyvä, etten ole päästänyt itseäni siinä mielessä repsahtaa, että joskus tää kävelykin on ollut paljon hankalampaa ja koko elämä on ollut paljon hankalampaa, niin nyt tuntuu kyllä, että perusasetelma on perkeleen hyvä tähän. Mikähän päivä nyt onkaan edes? Sanoin just eilen kaverille, että vähän mennyt vuorokaudet sekaisin, kun ei tiedä mikä, milloin on viikonloppu ja milloin mikäkin. Niin kai tänään joku arkipäivä sitten on 30. Niin. Onneksi tavallaan tekemistä riittää tässä. No, tietysti oman pään setvimisessä, mutta on kuitenkin lenkkeilyä ja jumppavideoita. Mulla rupesi jo eilen olemaan vähän semmoinen syyllinen olo, että miksi et nyt laittanut sitä jumppavideoa tulille, saatana. Tuntuu, että jokainen päivä, minkä mä niinku ansaitsen sillä, että mä teen tätä elämäntapamuutosta, niin ne jää puolivillaiseksi, jos tuntuu, että olisi energiaa, mutta sitten kuitenkaan ei ota niitä videoita käyttöön. Mulla on semmoinen pullukkajumppa siellä. Ja no mut se katsotaan sitten. Toivottavasti kun mä olen nyt asettanut itseni teille tilivelvolliseksi, niin mulla olisi jotain huomenna tai myönteisempää kerrottavaa. Tai siis tänään on ollut hyvä aamu, mutta mä haluaisin, että jonkun tehtävän saisi tehtyä. Esimerkiksi vessanpesu, niin siitä voisi kyllä jo antaa sen verran pisteitä, että olisi ikään kuin sen päivän liikunnat sillä sitten taputeltu. Ja ehkä Prismassakin pitää käydä. En tiedä, riittävätkö jauhelihat ja parsagaals. Huomisaamuun. Mutta jotenkin kuitenkin kaikki järjestyy ja sitä rataa, niin katsotaan mihin päivä tästä kehittyy ja meneekö sohvamakoiluksi vai ei, mutta toisaalta sekin on jo niin iso voitto, että ruokavalio on parempaan päin, niin en mä nyt viitti itteeni soimata siitä, jos ei kaikki nyt ensimmäisten päivien aikana onnistu, sillä päiviähän tässä vielä piisaa laihdutusprojektissa. Mut okei, näihin tuulisiin tunnelmiin näköjään täältä taas tänään ja me palaamme asiaan huomisaamuna tai aamuyöstä tai ihan miten nyt sattuu nukuttamaan. Niin kiitos, että katselit ja toivottasi hyvää päivää, mutta en tiedä mikä päivä tänään on. Nyt meinas lentää kännykkäkin vielä. Kännykkä aina ottaa tosta terävästä kulmasta silleen. Siinä on semmoinen koukkuisa kulma, niin se ottaa aina hanskaan kiinni ja sitten hanska meinaa heittää se asfaltille. Mut joo, tällaista tänään ja huomenna jatkuu. Moikka!